Kunnioitetut juhlavieraat, hyvät ystävät, toivotan teidät myös Vuokon puolesta ja omasta puolestani tervetulleeksi tähän vaalijuhlaan. Tämä on 20. vaalijuhla. Kun näitä suunniteltiin, niin näiden juhlien nimeen pantiin sana suuri. Minä varoittelin kampanjatiimiä siitä, että ei pidä tällaisia sanoja käyttää. On lukuisia tapauksia, että on julistettu pidettäväksi suuri vaalijuhla, johon on tullut vain kourallinen väkeä. Tämä meidän kokemuksemme tämän kampanjan ajalta on ollut aivan loistava. On tullut paljon ihmisiä, huoneet ovat olleet pullollaan väkeä. Yleisö on tehnyt näistä juhlista suuria vaalijuhlia. Kiitos, että tulitte. Te olette tehneet tästä suuren vaalijuhlan. Ennen näiden maakunnallisten vaalijuhlien sarjaa järjestin satamäärin puhe- ja keskustelutilaisuuksia eri puolilla Suomea, myös Helsingissä ja Uudellamaalla. Minulla on se periaate, että äänestäjillä on oikeus tavata presidenttiehdokas henkilökohtaisesti. Ei se riitä, että me esiinnymme televisiossa ja käymme näyttäytymässä jääkiekkoottelussa tai raviradalla tai ostoskeskuksessa. Täytyy olla vaalikokouksia, joissa ehdokas voi kertoa omista ajatuksistaan, joissa voi esittää kysymyksiä, saada vastauksia ja keskustella ehdokkaan kanssa. Tällä tavalla äänestäjät saavat arvokasta tietoa, jonka perusteella osataan tehdä viisaita valintoja. Tämä kampanja on ollut todella miellyttävä ja hauskakin kokemus. Jotkut asiat ovat tämän kampanjan aikana muuttuneet. Kun aloitin kampanjan, niin monet sanoivat, että minä olen liian vanha. Tällainen 65-vuotias nuorukainen ja moitittiin vanhaksi. Onneksi Paavo Lipponen lähti ehdokkaaksi ja tämä puhe loppui. Tämän jälkeen vaalitilaisuuksissa on kysytty, että kuinka sinä olet noin nuoren näköinen? Tähän minulla on kaksi selitystä. Ensinnäkin miehen pitää virkeänä ja nuorekkaana vireä vaimo. Toinen selitys on se, että minä olen poliitikkona näköjään aivan erilainen kuin muut. Olen nähnyt yli 40 vuoden aikana paljon vaalikampanjoita, ja yleensä käy niin, että kampanjan aikana ehdokas väsyy ja vanhenee. Minulle käy päinvastoin. Toinen muutos on ollut ihmisten käsitys minun persoonastani. Kun vaalitoiminta alkoi, monet sanoivat, että kyllähän Paavolla on valtava kokemus, hän osaa asiat, mutta kun se on niin tylsä, kuka tuommoista äänestäisi? Kun sitten matkan varrella on tullut hauskempi puoli minusta, ovat toimittajat ryhtyneet aika tiukkaankin sävyyn kysymään, mitä peliä tämä on? Huijatko äänestäjiä? No jokainen meistä tietää, ettei tekohauskuus ketään naurata. Kyllä tämä on aitoa minua. Oma selitykseni on, että olin nuorena tällainen, mutta jouduin sitten nuorella iällä miesten töihin, koviin paineisiin, ja siinä herkkä luonne jäätyi ja kivettyi. Nyt minä olen alkanut sulaa. Ajatelkaa,
ajatelkaa, mihin kaikkeen tämä vielä voi johtaa. Niin, hyvät ystävät, on ollut hauskaa käydä kampanjaa, mutta tietysti on ollut tärkeää, että vaalitilaisuuksissa on puhuttu täyttä asiaa. Minua on kovasti harmittanut se, että vaalikampanjan aikana erilaisissa paneelikeskusteluissa on käsitelty kaikkea mahdollista muuta kuin tämän vaalikampanjan tärkeintä asiaa, eli ulkopolitiikkaa. Ulkopolitiikasta on puhuttu vähän, ja sen verran kun on puhuttu, on käsitelty hyvin kapea-alaisesti perinteistä ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa. Yleisradion suuressa vaalikeskustelussa sentään päästiin vähän asiaankin, osittain sen vuoksi, että presidentti Mauno Koivisto oli antanut omat kommenttinsa, joissa hän käsitteli presidentin valtaoikeuksia ja ulkopolitiikan hoitoa. Minä saatoin yhtyä Mauno Koiviston näkemyksiin. En ymmärtänyt hänen tarkoittavan sitä, että perustuslakia tulisi muuttaa, enkä minäkään sitä esitä. Kysymys on perustuslain tulkinnoista ja soveltamisesta. Ulkopolitiikan johtajuus ratkeaa sen perusteella, millainen asiantuntemus ja kokemus keskeisillä toimijoilla, tasavallan presidentillä, pääministerillä ja ulkoministerillä on. Voidakseen perustuslain mukaisesti johtaa Suomen ulkopolitiikkaa, presidentillä täytyy olla vahva kokemus ja vahva asiantuntemus. Hallitusta muodostettaessa viime keväänä ja kesänä korostettiin liikaa suurimman eduskuntapuolueen roolia, jolloin kokonaan tutkimatta jäi sellainen vaihtoehto, jossa sosiaalidemokraattien johdolla olisi pyritty saamaan vaalien ainoa voittaja perussuomalaiset hallitukseen. Torstain vaalikeskustelussa Timo Soini arvioi, että sellainen hallitus olisi ollut mahdollista muodostaa. Maaliskuun alussa voimaan astuvaan uuteen perustuslakiin sisältyy piirteitä, jotka saattavat myös vahvistaa tasavallan presidentin asemaa. Uuden perustuslain nojalla kytkös tasavallan presidentin ja valtioneuvoston välillä heikkenee, ja valtion päämiehestämme tulee entistä vahvemmin koko kansan presidentti, joka voi nojautua koko eduskunnan tukeen. Kansalaisaloitteiden avulla kansalaiset voivat halutessaan tukea tasavallan presidenttiä. Uuden perustuslain mukainen kansalaisaloite voidaan tehdä myös kansanäänestyksen järjestämisestä. Jos valtioneuvoston ja presidentin välille syntyy erimielisyys, esimerkiksi Suomen itsenäisyyttä kaventavasta Euroopan unionin perussopimusten muutoksesta, ja valtioneuvosto yrittää saattaa sen voimaan ilman kansanäänestystä, siitä voi syntyä kansalaisaloite, johon eduskunnan on otettava välittömästi kantaa. Jos kansan enemmistö vastustaa perussopimuksen muutosta, eduskunnan enemmistön on hyvin vaikea torjua kansanäänestyksen järjestämistä. On siis mahdollista, että tämä kansalaisaloite-idea, joka sisältyy nyt uuteen perustuslakiin, voi vaikuttaa hyvinkin merkittävästi keskeisten valtioelinten voimasuhteisiin. Hyvät ystävät, kun on pitäydytty tähän mennessä vaalikeskusteluissa kapea-alaisesti ymmärrettyyn ulko- ja turvallisuuspolitiikkaan, sivuun ovat jääneet monet sellaiset ulkopolitiikan osa-alueet, joilla on meidän jokaisen elämään hyvin syvälle käyvä vaikutus. Ajatellaanpa Eurooppa-politiikkaa. Kun Suomi liittyi Euroopan unioniin ja myöhemmin osaksi tätä euroaluetta, niin näillä kahdella ratkaisulla on ollut hyvin syvälle käyvä vaikutus koko suomalaiseen yhteiskuntaan, jokaiseen suomalaiseen.
eivätkä vaikutukset ole kaikilta osin olleet suinkaan myönteisiä. Meidän täytyy tulevaisuudessa hyvin tarkkaan harkita, millä tavalla Euroopan unionia ja koko Eurooppaa kehitetään niin, että nämä ratkaisut olisivat myönteisiä Suomen kansan kannalta ja jokaisen suomalaisen näkökulmasta. Toinen ulkopolitiikan osa-alue, joka on jäänyt kokonaan sivuun vaalikeskusteluissa, on ihmiskuntapolitiikka. Ihmiskuntapolitiikallahan tarkoitetaan kaikkea sellaista yhteiskunnallista poliittista toimintaa, joka vaikuttaa koko ihmiskunnan tulevaisuuteen. Me olemme eläneet viimeisten 20 vuoden ajan niin sanotun globalisaation aikaa. Globalisaatio on vaikuttanut hyvin syvällisesti myös suomalaiseen yhteiskuntaan ja suomalaisten arkielämään. Ensinnäkin valtava määrä työpaikkoja on siirtynyt ulkomaille halvan työvoiman maihin. Monissa tapauksissa näin on voitu säilyttää Suomessa osa työpaikoista, mutta yhtä kaikki valtava määrä työpaikkoja on siirtynyt maamme rajojen ulkopuolelle. Monilla aloilla ja alueilla työttömyys on tämän vuoksi lisääntynyt. Toiseksi tuloerot ovat globalisaation aikakaudella kasvaneet, sekä kehitysmaissa että vanhoissa teollisuusmaissa. Vaikka kehitysmaiden köyhyyttä on pyritty vuosikymmenten työllä lievittämään, kehitysmaissa on valtava määrä pohjatonta köyhyyttä. Samaan aikaan myös näihin maihin on kehittynyt vauras yläluokka, joka elää samalla tavalla kuin amerikkalaiset tai eurooppalaiset, ja siellä on paljon upporikkaita ihmisiä. Kehitysmaiden sisällä toimeentuloerot ovat voimakkaasti kasvaneet. Mutta niin on käynyt myöskin täällä vanhoissa teollisuusmaissa. Huippujohtajille on kehittynyt maailmanlaajuiset työmarkkinat. Sanotaan, että kyllä meidänkin firmojen huippujohtajille pitää maksaa kovat palkat ja antaa muita etuja, että saamme päteviä johtajia. Ja sitten sanotaan, että kyllä korkeille virkamiehille pitää maksaa hyvää palkkaa, että saadaan päteviä virkamiehiä, kun elinkeinoelämän palkkataso on niin korkea. Samaan aikaan tavalliselle työläiselle sanotaan, että ei ole varaa maksaa korkeampaa palkkaa, kun tuotteet pitää pystyä myymään maailmanmarkkinoille, ja siellä kohdataan kovaa kilpailu näistä nousevista kehitysmaista. Näin on meilläkin tapahtunut, tuloerot ovat kasvaneet. Kolmas asia, joka on vaikuttanut meihin voimakkaasti, on tämä